Mitä tulee Trumpiin, kyllä ilmastonmuutoksesta puhuttiin, mutta ei sillä nimellä, koska hänen kantansa siihen oli varsin hyvin tiedossa, mutta me puhumme päästöistä, joka on vähän sama asia, päästöjen torjuminen. Ja hän ymmärsi varsin hyvin myöskin arktisen alueen, tämän noen tuottama ongelman. Tapasin sitten viime viikolla entisen varapresidentti Al Gorein, joka on nobelisti näissä ilmastosuojeluasioissa, ja sain häneltä kyllä paljon hyviä neuvoja ja kannustusta ja myötäelämistä siihen, että Suomi lähtee johdonmukaisesti nyt selvittämään nämä kaikki noen lähteet. Tämä soihduttaminen on yksi pahimpia niistä.